Olen Eero Tenttula, toimin vuorotyöjohtajana Ovako Imatralla. Eli vuorotyöjohtaja tärkeimpiä tehtäviä on tuotannon johtaminen ja sitä kautta sitten myös henkilöiden johtaminen. Että ihmiset tekee ne työt, joten sosiaaliset taidot on ensisijaisen tärkeissä roolissa. Että osa työstä tietysti on tietokoneella tekemistä ja osa on sitten kanssakäymistä muiden kanssa. Että siinä on vähän molemmat puolet. Eli täällä jatkojalostusosastolla niin jatko käsitellään tankoja sekä koneellisia tarkastuslinjoja että ihan manuaalisesti. Eli loppupeleissä tai viime kädessä niin tarkastetaan tankoja, mitkä on sitten valmiita asiakkaille lähetettäväksi. Eli Ovako käyttää kierrätysterästä, mikä sitten jalostuu erikoisteräksiksi, tarkoittain, että laadullisesti kilpaillaan. Ja teräkset menee pääsääntöisesti auto- ja konepajateollisuuteen. Kokisin aika pitkälti, että johtaminen tulee muuttumaan, tai onkin muuttunut jo, mutta tulee muuttumaan vielä lähivuosina lisää. Se, mihin ollaan menossa ja mihin itsekin pyrin jokapäiväisessä työssä, se on niin kuin enemmän semmoista valmentavaa johtamista ja enemmän ihmiskeskeistä. Ja pitää ottaa huomioon ne yksilöt, ettei voida niin kuin laittaa ihmisiä semmoiseen samaan karsinaan niin sanotusti, että me kaikki menee nyt tällä tavalla. Vaan että jokainen on yksilö ja jokaista pitää sitten osata johtaa yksilönä, jotta ne kaikki yksilöt toimii sitten kollektiivina paljon paremmin.